Vetterillä käydä katto kupsipokaalia, vaikka näinkin ne jo Prismalla. Nyt siellä on legendaarinen Pete Pennanen, Johannes Gredel ja Saku Savolainen. Sitten myöhemmin Intersportilla on Taneli Hämäläinen, Samuli Miettinen ja Otto Ruoppini. Käy kahto nyt pokaalia vielä, kattoo lähteeks Hennakin myöhemmin. Käy nyt eka Vetterillä ja sit miettii mitä tänään tekee. Nyt on perjantai-päivä kuitenkin. Hyvät tarjoulut ja mestaruuspokaali tuossa. Eipä kiva tapahtuma. En arvannut, että kakkukahvit oli tuolla Vetterillä. 3 palaa söin kakku. Ei ollut yleisöryntäys, kun oli tälle nyt päivällä tää homma. Mut hauska nähdä Pete Gredel Sakuni. Asia äijii. Rauhassa sai olla ja jutella siellä, kun ei ollut muita. Nyt sitten keskustaan tällä bussilla. Palautan kirjat kirjastoon ja 3:lta Intersporttisella on sitten toiset pelaajat ja pokaali. Siellä voisi olla ehkä enempikin väkeä, kun se on sitten kello aika vähän suotuisampi. Tämä ikoninen Kuopion tori, missä ei tällä hetkellä juuri mitään ole. Mut joo, kirjastolle palauttamaan kirjat, niin kuin perinne on. Ja sitten Intersport, saan Henna jopa tällä kertaa lähteä. Se ei tonne Vetterille nyt päässynä lähteä, kun sillä oli koulu. Mut Intersportti se suostui tulle. Se haluu nähdä kanssa sen pokaalit nyt, kun se ei ole vielä nähnyt niitä. Terveysviikot otti vähän hittiä, kun oli niin hyvät kakuut tuolla kupsi. Tai siis Vetteri tarjonnut tonne mestaruusjuhliin, mutta ei se nyt haittaa. Kuitenkin perjantai, niin kyllä saa silloin syödä vähän herkkuja. Ja kuitenkin kun tuplamestaruus, niin kyllä se oikeuttaa. Mutta alkoholituotteita mä nyt en tänään juo. Vaikka onkin perjantai ja olisi Anin keikka tuolla apteekkarissa, mutta en minä sitä varmaan mene katsoa, kun en mä hirveästi kuuntele sen musiikkia. Että yksittäisiä biisiä tiiä, mutta ei oikein sytytä minua hänen biisissä, niin sillä ei jaksa sinne mennä sitten, kun show alkaa 12 ja sitten väsyttää ja näin. Mut joo, Intersporttiin tänään sitten. Kävin palauttamassa tuon koulukirjan ja mä aiemmin varasin sen uudelleen, vaikka se oli jo mulla ennestään lainassa, kun mä tarvin sitä tenttiin. Niin nyt kun mä palautin sen kirjan, niin välittömästi kun mä palautin, niin tuli tekstiviesti ilmoitus, että varaamasi kirja on noudettavissa. Eli mä palautin sen kirjan, jonka mä sain heti sitten lainattua uudestaan. Kunnon häksi. Mutta ei mitään hyvää vaan, että saan tuon kirjan nyt heti messiin, niin mä pääsen lukee tenttiin sitä ja ei tuu tällaisia katkoja siinä lukemisessa. Et ne on vaan ärsyttävää, kun joutuu tolleen palauttaa ja lainaa uudestaan. Et kun on niin kysytty ja niin pieni määrä niitä kappaleita kirjoissa ja hirveä taistelu niistä. Mä ainakaan rupeen ostamaan yhtään koulukirjaa, koska mä yritän kaikki e-kirjana tai tolle fyysisesti kirjaston kautta saada, että saa ne kurssit läpi. Ei mua kuitenkaan vapaa-ajalla niitä tulee luettua, niin rupeen laittamaan isoja rahoja niihin kiinni. Mua ärsyttää tulla Diakinkin kirjastossa, kun 7 päiväksi saa vaan kirjat lainattua e-kirjoina, ja kerkees koskee kirjaa, kun pitää palauttaa. Sitten tuli sieltäkin viesti, että kirjastokorttisi vanhentuu. Vastaa tähän viestiin, jos haluat, että jatkuu se jäsenyys, tai siis se kirjastokortti jatkaa asiakkaana. Ja on se nyt hemmetti, että vanhentuu tolle vaikka ehkä vuosi ollut se kirjastokortti. Miten se noin nopeasti voi vanhentua? Vaikeutetaan kyllä koko rahalla nyt tätä opiskellua. Joo, hei, täällä on muistokynttilät Aleksei Navalnyille. Hienoa, että tälleen kunnioitetaan. Munkin mielestä se on
ikävä homma, miten hänelle kävi sitten. Hyvä, että on tällaista. Keskusta Intersportissa odotetaan KuPSia. Ihan hauska oli käydä Intersportilla, oli Tane siellä, Miettinen ja Ruoppi tulee myöhemmin sinne. Mutta mä nyt oon nähnyt ihan tarpeeksi pokaaleita, niin mä nytten menen torille, mä tapaan Hennan ja sitten me mietitään mitä me tehdään tänään, ehkä biljardia. Täällä on tää Kuopion vilkas tori ja täällä on marjamyyjiä, sit on tää lettukahvio. Ja muikkumesta. Siinäpä taitaa ollakin nämä palvelut. No tuolla on toi grilli, joka on illalla sitten humalaisille auki. Mut joo, tää on syksy vähän tällaista. Nyt on +6 astetta. Todennäköisesti mennään Hennan kanssa biljardia. En vielä on sovittu. Keilaus vähän kiinnostais, mut Henna ei jaksais keilata kahdestaan. Vähän väsyy kädet, jos vaan kahdestaan keilaa. Haluaa käydä Game Overissa tutustumaan. Täällä on hienot jouluvalot. Me ei Hennankaan löydetä. Se ei ollut Minnassa, ei oo täällä. Vaikka se väitti, et se on en tiedä, kyllä ei se kyllä siellä ole, koska se on ollut tuolla Minnassa, mutta mä en tiedä, onko se sit lopettanut, laittanut lapun luukulle. Henna halus, mä se hyödy perustarvikekauppaan. Romukauppa. Ei oo. Ajattelee ihan oo. Täällä pestä siutia. Hyötyy koria. Onkin se Game Overi siirtynyt tonne missä on Finkin, mutta enpä minä oo tajunna sitä. Näkyykö siellä Henna missä? Ei täällä lue missä. Jaa, no minä en tiedä mihin. Varppi on. Hei kato, muumit tulee tänne. Vähän ihan. Meet and greeti. Jymy yllätys, pikku myy meet and greetissä. Joulu korttityöpajas. Pässi on viiketti. Joo. On tällä ihan meini. Ihan on ohjelmata. Henna kuva, niin tulee Hennasta taas thumbnaili. Finkin. Tänne se on siirtynyt. On. Joo. Ei niin. Me voidaan käydä pelikaupassa katsomassa. Yritettiin varppia etsiä, mutta ei myö löydetty. Siellä oli vain joku nuudeli, vaikka me ollaan Hennankaan nyt jo vähän hermona näistä ohjeista. Ei. Ihan Kuopiota, kun täältä ei löydä mitään. No vähän minäkin olen kokenut samoja viiliksiä, mutta on tää kuitenkin koti. Ei ole täällä. Se on ollut ehkä joskus 10 vuotta sitten. Fenomi-leffajulisteita. Joo, nämäkin opasteet niin on jostain vuosituhannen vaihteelta. Kyllä kiva, kun ei päivitä nämä Minna näitä opasteita sitten. Mitä? Tiesitkö, nyt alkaa kyllä vituutta, että saa siihen malliin, että tekee melillä, että kotiin niitä yhtään mitään, kun täältä ei löydä mitään. Eipä niin. Se edes vessaan pitää kustaa housua. Kyllä ne yleensä on ollut auki. No, nyt sinä lukee, että vessaan vain opikoodilla, jonka löydät ilmoittavasti. Joo. Helvetti. Jumaliste. Anteeksi pahoittelut. No nyt se meni tämäkin ilmanen vessameno. Voit sitten leikata. En leikkaa mitään, koska en leikkaa omiakaan kiroiluita. Hyvää olonpäivä. Tos Henna. Esittelypisteitä lempeä jumppa. Gynekologikes. Oho, ei ehkä minun juttu oo sitten tuo. Ei myö Hennankaan oikein keksitä tekemistä. Me ollaan nähty Kuopio jo.
Minä menen nyt joltessa. Niin... Joo, mä en jaksa. Mä käyn Intersportiin. Joo, en myös saatu yhtään mitään tehtyä, kun se... Mua ei kiinnostanut biljardi, mulla ei ollut fiilistä, Henna ei halunnut keilausta. Ja game overi menee kiinni tänään poikkeuksellisen aikaisesti. Ne sinun on mitään järkeä maksaa 12 euroa, jos siellä ei edes saa olla täyttä aikaa 9, kun niillä on aina niitä yksityistilaisuuksia. Ja mitään järkeä maksaa täyttä hintaa siitä, että ei saa olla täyttä aikaa. Ja varppi on vissiin mennyt konkkaan. Elokuvia ei halunnut Henna. Ei myös saatu yhtään mitään. Pyöritty vaan kaupoissa. Täällä ei oikein mitään kiinnostavaa tekemistä ole täällä Kuopiossa. Tällä hetkellä ainakaan. Mä käyn nyt vielä Intersportilla katsoa, että onko siellä vaihtunut pelaaja. Ja mietin sitten mitä teen. Jumaa kautta täällä on pimeä. Henna haluaa käydä kontis, niin me nyt piipahettaa siellä. Ei täällä Kuopissa oikein nyt oo mitään. Ihmeenpä tää tekemistä. Mäkin on bussissa tilaa, kun yleensä on ihan täyte ja ahas. Täällä on tällainen jättilaiva. Niin, tämmösiä niitten pitäis ollakin jokaisen bussin. Tällainen oli, kun tuli kottoakin. Ei oo minun aikaa. Minulla oli. Minulla on aina ahas paska ja kaikki missä on. Täällä on niin pimeä, että saa olla varovainen, kun ylittää tietä. Täälläkin on pikkasen jouluvaloja, ei nyt onneksi hirveesti. Hienot jouluvalot on täällä. Tää on vielä auki. Täällä ei hirveesti tekemis nyt oo. Hirppari keskittymähän tämä Hermanni vähän on. Henna on semmonen kirpparinainen. Mut hyvä puoli on se, että ei oo jengiä nyt niin paljon tuolla mitä yleensä. Uuski nonni. Eihän se ookaan kuin kolmas kirppari plus kaksi lasten kirpparia. Siis on se hyvä, mut kun sit pyydetään poskettomia hintoja tuotteesta, niin mä ainakaan maksa mitään niin paljon. Hami huivi. Nyt on hienoja Gameborneja. Muusa. Tää ei oo kyllä Gameborni, tää on fanipaita. Malmö fanipaita. Honka. 3 euroa tämmönen takki, mutta on vähän liian fitti mulle tää. Tää ei oo muuten paha hintane. Tää ritarikilpi. Jaa. Tää on kyllä klassikkopeli. Tähän vaan ei oo sitä mikkiä ja sitten kun ei oo tota CD-asemaa edes nykykoneessa ja ei kaikki edes tunnistakaan näitä vanhoja peliä sitten, käyttöjärjestelmät, niin... Star Wars-musiikkia siinä sitten. Ton Star Wars-muki vähän... Lähtenyt tosta päästä tätä, mut suurimmaksi osaksi ihan kunnossa. R2-D2. Arvokkaita nämä figuurilelutti. Hiimänistä. Toimittaa oikein verkkoin. En tiiä. Ei kai ne ennen. Nehän on hirveän kalliit lankapuhelimille, jos niitä edes on. €45. Siinähän tuo olisi Halloween-ase. Ei vaan oikein aikuisen käsi menee tästä ennen. Aikuisen käsi saa oteta ennen. Tämä on paljon halvempi kuin se äskeinen. Nää on hienoja. No on vähän tollanen... No niin, mutta ne on vähän tommosia vanhemman tyylisiä, tommosia ruosteisia, mitä meidän mökilläkin oli ilman muumikuvia. Tässä on tämmönen iso kunnapanna. Tämäkin on ihan sopuhintainen verrattuna siihen 55.
Mut mä en tiedä mikä niissä. Kai se on se kappaleen määrä tekee sen harvinaisuuden tai jotain. Se on miltä vuodelta se on ja sitten, että oliko joissakin... Noinkin mariskoolit maksaa ihan törkeästi. Niin. Tuo on paljon halvempi tämä mariskooli kuin toi sininen. Niin, mut toi vihreä on hienoi. On kastehelemi. Niin. Henna teki nyt jotain kovia löytöjä. Tää on kympi. Joo. Se jos voi olla aika arvokas. Varmaan, kai siellä nyt on joku Iittalan logo. No jos siinä ei oo Iittalan logo, niin eikä se sit oo aito. Henna melkein meni. Joi, nyt löytyi Pengarin tiikeristä jatkosarja. Zebra, sakaalit. Oh, leopardihylket. Nämä on uusia osia. Onkohan nämä harvinaisempia? Bengalin tiikeri ja tämä ei ole harvinainen. Onko nämä jatko-osat sitten? Hävyyttömin karauke. Tässähän on kyllä. Ei löytynyt mitään mielenkiintoista. Kontti haluu vielä Henna käydä. Tänne asti lähtenä, niin katsotaan onko hyviä DVD:tä, mitä ei olisi Netflix. Siinä on Hennalle näitä koruja ja käsilaukkuva. Kylläkään oikein. Löydy mitään. Koko päivän tässä ollut menossa, mutta käytännössä mitään en ole tehnyt hyödyllistä. Nyt sit kotiin ja syömään ja jos jaksaa, niin lukis vähän ruotsia. Aika hyvä kokki. Tää on vähän epäterveellistä majoneesista, mutta se kuuluu tähän hommaan. Mä oon... Meillä jatkuu Hennan kanssa nämä kasvisviikot. Mutta meillä on nyt vähän kanaa. Se ei ole vegaania kanaa, mutta ei nyt ihan voi täysin vegee olla, koska se härkäpapu on niin ällöttävää. Niin kyllä... Ja 50 pinna ale. Ale mestari. Yritän houkutella Hennaa, että huomenna kuvakukoon katsoa Tautsia, kun on elokuvapäivä. Tai se... Joo. Joku mikä Vitosena. Niin, mutta se oli joku semmoinen kansainvälinen elokuvapäivä, niin Finkino ja kuvakukko ja muut tarjoaa. Islantilainen leffa. Mä rupesin jo itkettämään pelkkä niin, kuin Christopher etsii itselleen Japanin tyttö. Niin. Kadonnut tämän nuoruuden rakkautta. No niinhän sinäkin teet. Ai niin. Voi on mehuli. Ventele. Nyt se vaan aika vilisee. Mitään saanut tänään tehtyä. No sinä ei ollut mehulia purki. Oletko aina kiinnostunut pukeutumisesta? Nyt. Rossin merkkikengät, tällaiset ihanat pinkit, tämmöiset oikein söpöt, talvikengät. Vaan 40 €, se on niin vähän rahaa, että sen rahan saa, jos niin ei syö viikkoa opiskelija. Sitten tästä on. Se oli se sun mainos. Sitten niin. Aika hyvä. Täällä on tällaiset. No, McKinley on tämmönen 25 €, on halava. Mitenkä, olispa itekin tommoset muodot, niin kyllä ostasin tällaisen, mutta ei oikein minulle nyt sopii kuin muutama liika kiloa, mutta on kyllä pehmeä tetti fleece. No nyt sun pitää mainostaa, että katsojat ostavat tämän mansikkahillon, niin mainosta sitä parhaasti. Mansikkahillo, mutta joo, tämmönen mansikkahillo, niin... Oi vitsi, katoo
2 kappalet vitoselle. Et ihan sairaan hyvä diili. Tää on kuitenkin hyvä, että tää on kuitenkin mansikka, niin kuka ei tykkää mansikasta? Ja sit kun tällainen soseutettu, niin se koostumus on ihan, ihan täydellinen. Se sopii mihin vaan. Siinä voi niinku jäätelönkaa, lettuikaa. Sä voit laittaa sitä käytännössä ihan mihin vaan. Vaikka paahtoleivällä, niin ai saakeli ja kermavaahto siihen. Niin kyllä. Et herkutteluhetki, että kun oot vetänyt koko viikon kovaa treeniä salilla, niin silloin kyllä voi maistua mansikkahilloni. Voi vähän ottaa mansikkahilloni. Kannattaa. Ja halapaa kahvia. Nyt kannattaa ostaa, koska kahvihinta tulee koko ajan nousee. Niin nyt on oikea hetki hamstarata kaapit täyteen.